Esimerkiksi mulla on hatut täällä. Nämä mä olen tehnyt ei suomenlampaanvillasta, kuin merinovillasta. Ja kintaat. Tässä on myös käytetty silkkiä pinnassa, jolla on saatu tuo teollinen huopa tuonne alle. Sitten tietysti suomenlampaanvillahan on aivan ihana kaikille jollekin tontuille esimerkiksi, tai yleensäkin kaikille hahmoille, kolmiulotteisille, niin se toimii niissä todella hyvin. Mutta korut me tekisin aina merinosta, koska se ei kutita, tai suurimpaa osaa se vähän kutittelee. Ja sittenhän on mahdollisuudet onpa aivan suunnattomat. Näillä voi leikkiä vaikka mitenkään. No, luovutuksessa käytetään monenlaista työvälinettä myös. Sekin alkaa olla, että siihen aina tulee jotakin pientä uutta. Mutta ensimmäinen on neulausalusta. Voisi sanoa, sillä voi alkaa niin kuin alkajakin. Ja neula. Ja neulahan on semmoinen, siinä on niin semmoisia väkäisiä niin sanottuja, että se ottaa sen villan sinne kiinni, sinne alustaan. Ja sitä voi alkaa ihan pelkästä villaisia. Suomenlampaanvilla on ehdottomasti hyvä niin neulahuotukseen. Mutta sinne voi sitten laittaa semmoisia hienojuttuja, panna merinoa ja kaikkia muita kuituja. Mutta sitten ehdottomasti on paras se. Tai sitten, että sulla on joku alusta vaikka jostakin villapajasta tai vanhasta viltistä tai jostakin, mihin siinä voit alkaa neulaamaan. Ensin miettii kuviota tai sitten ei mieti ollenkaan, vaan alkaa vaan tekemään summittaisina, niin niistä tulee monista kaikista hauskimpia. Sittenhän siinä tarvitset, kun olet saanut sen neulattua, eli sillä rakennetaan monesti, mutta neulaamalla voi tehdä koko ajan niin kuin ihan valmiita töitä, että niitä ei ole pakko märkähuuttaa, mutta jos sinä haluat, että siihen tulee semmoinen vähän niin sanotusti valmiimpi pinta, niin sitten märkähuutetaan lämpimällä vedellä ja saippualla. Sitten neulojahan on monenlaisia. On vastakarvaneula tänä päivänä tullut uusi, tai se on vähän aikaa ollut jo. Et sillä jos sä teet jotakin nalleja tai jotakin, haluat karvasen siitä, niin sillä veteillä niin sillä tulee se vastakarva. Sitten on karkeaa ja rouhivaa ja semmoista spesiaalia. Ja spesiaalia on varmaan minun lemppari itteni, se käy melkein kaikki. Ja ihan perusneula. Että niissä on perusneulalla pärjää pitkälle, että ei tarvi välttämättä lähteä mitään hommaamaan ja tilaamaan mitään erikoisia, että perusneula on ihan ok. No, ensinnäkin villan kannattaa valita, että lähtee suomenlampaanvillasta. Se huopuu paremmin niin kuin aloittelijallekin, että sitä on niin kuin helpompi käsitellä. Ja varsinkin jos siellä alat neulaamaan, niin ehdottomasti tämä. Ja hyvin pienillä määrillä. Että niin kuin johonkin, no ehkä tossu ja semmoinen, niin siihen menee varmaan se eniten niin kuin villaa. Että jos haluaa alkaa tekemään tossut, niin siihen menee se 200-300 grammaa. Mutta muutenhan se on niin kuin aika edullista sitten loppujen lopuksi. Niin kuin varsinkin suomenlampaanvilla on väristä riippuen hinta sitten tietenkin vähän vaihtelee. Mutta niin näissäkin on, niin merinossakinhan on aivan loistavia, just tauluissa ja kaikissa, niistä tulee kiiltoa ensinnäkin. Että niitäkin kannattaa sinne suosia. Ja rohkeutta, ei mutta kun kaikkia kokeilee. No, kansalaisopistothan on erittäin hyviä. Sinne rohkeasti kokeilemaan. Minä takaan, että jokainen oppii, kun jättää sen en osaa, niin sinne oven takaa. Että kyllä ihan taatusti opitte ja siellä voi tehdä sitten niin monenlaista ja kokeilla. Ei ole pakko tehdä jotakin, jos vaikka te tehdään tossut, vaan mutta jokainen voi tehdä ihan mitä haluaa. Mutta totta kai sitä annetaan siellä myös sitten, että ideoita. Ja niitähän on paljon. Ja sitten toiset opiskelijat myös, kun on utelias, niin niiltä myös saa sitten siellä kansalaisopistolla varsinkin. Niin ne on yleensä aivan huippuhyviä ryhmiä. Että siellä on niin kuin monen tasosta, siellä on ihan alkajia. Siellä on ollut äitiä ja tyttöä ja ihan siis pikkulapsistakin. Että myös nekin kyllä osaavat. Varsinkin neulahuutus on semmoinen, mitä ne haluaa kokeilla. Mutta sitten kun ne on aivan innoissaan, kun ne pääsee vaikka heittelemään sitä märkää huopaa siellä, niin se on aivan loistavaa. Että tervetuloa jokainen. Ja toivon, että sinne saataisiin myös miehiä.
Että ei olisi vaan pelkästään tämmöinen naisvaltainen ja tämmöisiä meikäläisen ikäisiä, että nuoret ja miehet liikkeelle ja lapset matkaan. Ne oppii. Tervetuloa.